viiden lapsen perheestä kohti kahden lapsen perhettä. Suuret ikäluokat ei suinkaan jättäneet huolestuttamatta sen syntymisen jälkeen, vaan seuraavaksi pohdittiin siitä, että riittääkö kaikille koulutuspaikkoja tai työpaikkoja, ja sitten miten katetaan eläkekustannukset, kun he siirtyvät eläkkeelle. Ja nyt ehkä akuutisti pohditaan sitä, että mistä riittää hoivaajia näille suurille ikäluokille, kun he alkaa tarvita sitä hoivaa myöhemmässä vanhemmuudessaan. Tämä käyrä on nyt varmaan tässä jo tullut päivän kuluessa tutuksi aika monelle. Tämä on syntyvyyden tasoa kuvaava kokonaishedelmällisyys, luku ja sen kehitys yli niiden vuosikymmenten, jolloin väestötutkimuslaitos on ollut toiminnassa. Toki kaikki siitä ei ole meidän ansiota, mutta ehkä jotkut. Aika pian sen suurten ikäluokkien syntymisen jälkeen syntyvyys alkoi alentua. Tuossa 50-luvun alkupuolella, 60-luvulle tultaessa hyvin voimakkaastikin. Ensimmäinen aborttilain voimaantulo vuonna 50 herätti paljon keskustelua sekä Väestöliitossa että julkisessa keskustelussa. Puhuttiin paljon perhesuunnittelupalveluista ja erityisesti niiden puutteista, ja Väestöliitossakin yritettiin tarjoamaan avioliittoneuvontaa ja sosiaalineuvolapalveluita niitä perhesuunnittelupalveluja tarvitseville perheille ja yksinäisille naisille. Hyvin suuri joukko näitä sosiaalineuvoloiden asiakkaita oli naisia, jotka tulivat hakemaan mahdollisuutta raskauden keskeytykseen. Myös tutkimuslaitos valjastettiin tuolloin tähän abortin vastaiseen toimintaan. Se oli ylipäätään kuin kansakunnan moodi tuossa vielä 50-luvun loppupuolelle tultaessa. Hyvin tuon 50-luvun varhaisia vaiheita tutkimuslaitos toimi hyvin elimellisesti osana Väestöliittoa ja osana sitä Väestöliiton väestöpoliittista toimintaa. Tutkimuslaitos teki paljon selvityksiä osin osana kansanterveystoimistoa, joka oli osa Väestöliittoa, ja tarkasteli juuri tätä syntyvyyden kehitystä noina vuosina. Hedelmällisyyslasku kuitenkin sitten herätti varsinkin Väestöliittoa pohtimaan lisää juuri tätä väestöpoliittista puolta. Väestöpoliittisia kannanottoja ilmaantui aika paljonkin tuossa 70-luvun taitteessa, jolloin tavoitettiin ennätysalhaisia syntyvyyslukemia myös Suomessa. Tämän jälkeen syntyvyys kuitenkin tasoittui ja oli pitkään tuossa eurooppalaisittain jopa melko korkealla tasolla 1,8 naisessa lasta kohti. 80-luvulla tuli teknologia auttamaan myös siinä lasten hankinnassa, ei vain lasten hankinnan ehkäisyssä, kun aloitettiin IVF-hoidot ja myös Väestöliittoon perustettiin lapsettomuusklinikat. Syntyvyyden tutkimus on ollut hyvin tärkeä osa koko väestöntutkimuslaitoksen toimintaa koko sen olemassaolon ajan. Tässä on pieni katsaus kaikkiin niihin julkaisuihin, mitä meiltä on ilmestynyt vuosien saatossa. Hyvin paljon enemmän on tehty tutkimusta, ja suuri osa syntyvyyttä koskevasta tutkimuksesta on tehty Väestöliitossa pitkään vaikuttaneiden tutkijoiden Jan Lindgren ja Marketta Ritamiehen toimesta. Ensimmäiset tutkimukset käsittelivät alueellista hedelmällisyyden eroa tai aviollisen hedelmällisyyden eroja eri alueiden välillä Suomessa. Ensimmäinen mikrotason tutkimus, eli todellisia perheitä, oikeiden perheiden lapsilukutoiveita koskeva tutkimus, on Elina Visurin köyhyys- ja lastensynnytys vuodelta 68, josta tuossa on tuo taulukkograafi. Silloin tosin aineisto oli aika pieni, noin 100 perhettä huoltoapua saaneita perheitä Helsingin seudulla. Merkittävä iso harppaus otettiin eteenpäin sitten 70-luvulla, jolloin tuli ensimmäinen koko valtakuntaa käsittelevä SERVI-aineisto myös väestöntutkimuslaitoksen tutkijoiden käyttöön. Tämä SERVI-aineisto antoi mahdollisuuden päästä kiinni niitä lastenhankinnan ja hedelmällisyyden takana vaikuttaviin tekijöihin, ja erityisesti päästiin tarkastelemaan myös väestöryhmittäisiä ja sosioekonomisia eroja sekä lastenhankinnan toteutumisessa että myös lastenhankinnan aikeissa ja ihanteissa. Tuolta ajalta on ilmestynyt julkaisu suomalaisten perhekoko, sattuma vai suunnitelma Elina Visurin ja Marketta Ritamiehen toimesta. 2000-luvulla uusi aluevaltaus väestöntutkimuslaitoksella on ollut rekisteriaineistojen käyttäminen tutkimuksen lähteenä. Nämä rekisteriaineistot perustuvat väestörekisteritietoihin tilastokeskuksen toimesta usein meille saatuna, ja niiden erityislaatuinen hyöty on siinä, että me päästään kiinni paljon tarkemmin isojen aineistojen avulla ihmisten perheellistymiskäyttäytymisiä siihen, miten sitä lastenhankintaa ajoitetaan mihinkin elämänvaiheeseen. Syntyvyysteema oli myös viime vuoden barometrin aiheena. Tästä on ollut viime aikoina julkisuudessa aika paljonkin, viimeksi Ylen maanantai-illan keskustelussa lapsentekotalkoissa. Ja siinä yksi mielenkiintoinen tulos liittyy siihen. Me ollaan tähän asti
voitu ehkä tuudittautua siihen, että suomalaiset haluavat keskimäärin noin 2 tai 3 lasta. Mutta tuoreen barometrin valossa näyttää siltä, että meillä on ensimmäistä kertaa ihanne tai toivottu perhekoko tippunut tuohon alle 2 lapsen. Ja erityisen ehkä niin kuin minua itseäni yllättävä piirre siinä oli se, että tämä hyvin pienen perheen toive, eli joko lapsettomuuden toive tai 1 lapsen toive, näytti kasvaneen ja lähestyvän jopa sitä 3+ perheiden toivetta. Seuraavaksi siirrytään sitten 60-luvulle seksuaalisen vallankumouksen ja Osmo Kontulaan.